olemme taas täällä Open Standilla Slushissa ja seuraavaksi esittelyssä uusi Pivo ja Pivon ja Torin yhteistyö. Kerrotko Kimmo vähän tästä Pivon uudistuksesta, miksi sitä muutettiin ja miten sitä muutettiin? Joo, käytännössä niin me muutettiin sitä käyttöliittymää täysin niin, että saadaan maksaminen tuotua paremmin kuluttajille esille. Ja se tulee olemaan tulevaisuudessa semmoinen asia, mihin me halutaan panostaa vielä enemmän. Et ehkä semmoinen aiempi toiminnallisuus, mikä Pivossa oli, oli enemmän yhteyksissä siihen henkilökohtaiseen rahahallintaan. Mutta nyt tuodaan sitten enemmän maksamista esille myös kaikille, kaikkien pankkien asiakkaille. Kyllä. Ja kerrotko sitten myös tästä Torin yhteistyöstä? Joo, tosiaan Torin kanssa aloitettiin yhteistyö ja käytännössä nyt tällä hetkellä niin Pivon avulla pystyy maksamaan myös Torilla. Et tuon se sinne tori.fi niin, että kaikissa tuotteissa niin sulla on suoraan nappi, mistä voi painaa, että maksa Pivolla ja hyväksyt sitten mobiililaitteessa. Ja mistä saa lisää tietoa Pivon uudistuksesta tai keneltä täällä Slushissa? No Rusilla Matti on yksi henkilö ja Pilolla Heli, joka pystyy hyvin visioimaan, mitä tulevaisuudessa tehdään Pivon kanssa. Kiitos!